huomenta. Se on ensimmäinen puskayö. Puskailtu. Ja kello on 7 aamulla. Kello on 7 aamulla ja aamupaskalla on käyty. Ja on kyllä kiva, kun tonne vessaan tulee, kun on kiertoilma päällä, niin sieltä tulee lämmintä ilmaa sinne vessaan. Niin siellä on oikein lämmin. Mukava käydä istunnolla. Lähettiin tässä Niilon kanssa aamu kävelylle tänne Lemme telkimisala. Sillä löytyy. Ja Krapi telkimisala. Tää on oikein mukava paikka kyllä. Oikein mukava paikka. Meillä alkaa tässä nyt, me lähdetään tästä jo ajelee, koska meillä on tänään tosiaan se 500 kilsan ajo. Vedetään tonne Puolan puolelle Suwałkiin. Koitetaan saada näitä kilometrejä tässä vähän alle. Päästäisiin vähän etenemään näistä Pohjois-Euroopan kylmistä keleistä. Syksy on jo niin pitkälle, että pakko vaan niinku edetä. Täällä kun illalla kun tulee pimeän aikaan, niin ei tää mitään nää, mutta tää on kyllä niinku harvinaisen kiva puskaparkki. Tää on varmaan niinku yksi, no ainakin Baltiassa, niin niinku varmaan lempparipaikkoja silleen, että tossa on toi meri vieressä, se on tossa noin 30 metriä. No tuolla se alkaa se meri. Niilo, tuus tänne. Ja sitten näitä paikkoja täällä on niinku, täällä voi ihan vapaasti valita. Täällä on vaikka kuinka kymmeniä paikkoja mistä valita. Mut se on kun on illalla kun tulee, niin vähän huono kun ei oikein näe, että minne ajaa. Ja sit kun on tällainen syksyinen liukas tälle märkää, niin ei oikein uskalla sit vetääkään tonne ihan mihkä vaan pöpelikköön ja summanmutikas, että nytkin jätettiin tohon niinku täällä kiertää tällä pien hiekkatie tavallaan tän alueen ympäri ja sit siinä hiekkatien lomassa on näitä paikkoja mihin voi tunkasta. Ei viiti ihan tänne ajella. Tässäkin olisi ollut tosi kiva paikka tässä. Mut kun tossa on tuollaista pientä rinnettä ja tää on ihan näissä vaahtoranlehissä märkiä limaisia liukkaita, niin ei tässä uskalla niinku lähteä urheilemaan. Täällä on. Tossa on grillipaikka. Tossa on tollainen katos ja sen vieressä on toinen grillipaikka. Tuolla on katos ja grillipaikka. Sitten siellä on joku koppi, en tiedä mikä pikkukoppi siellä on. Tuolla takanakin on grillipaikka. Tossakin on grillipaikka. Tossakin on grillipaikka. Tuolla takana näkyy yksi grillipaikka. Toinen tollanen katos näkyy tuolla metikän takan grillipaikkaa. Näkyy tuollakin on grillipaikka. Et tässä on niinku, ja tuolla kauempaan on 3 grillipaikkaa näkyy. Et täällä on niinku, täällä on ei puutu kuin puut ja makkarat. Et jos olisi yhtään kesempi, sanotaan vaikka elosyyskuu, niin tää olisi ihan mahtavaa. Tässä voisi vähän niinku nautiskellakin tästä. Mennään käymään tuo. Niilo se vetää hirveetä rallia. Siis tuolla on tuolla meressä 2 ihmistä seisoo 10 metrin päässä rannasta. Mitä helvettiä? Niillä on vaatteet päällä. Ne vissiin kalastaa jollain. Mä en näe, että ne on niin kaukaa. Mitä helvettiä?
ei se kala nyt niin hyvää oo, että sit pitää jumalauta 7 aamulla olla 4, mitä täällä on, 6 astetta. Ei saatana. Ei. Rantasärkiä siellä kalastelee, en tiedä. Hullu on kyllä ihmiset, en tiedä. Siis mikä sais minut menemään 7 aamulla tällaisen kylmässä kelis niin tonne lantioon myöten kahlailemaan, kalastamaan. Saa kyllä aika hyvä kala olla. Saa kyllä ollut valmiiksi paneroitui kaloja kyllä jo. Niilo tarkastaa jokaisen grillin, jos olisi jäänyt vähän Vilhelmiä. Ja tosiaan täällä on niinku vessatkin. Toiset puuseet. Sitten täällä on roskiksetkin. Et täällä on niinku... En tiedä onko tää niinku valtion ylläpitämä nämä roskikset ja muut. Ja vessat. Että vai onko tää sitten niitä RMK:n alueita tää Lemme. En tiedä. On kyllä hyvä se GPS-kaulapanta tuolla Niilolla, kun täällä kun se huitelee, niin puhelimesta näkee missä se menee sitten, jos ei sitä näe. Niin kuin, no nyt tuollahan se on. Mutta esimerkiksi illalla kun tultiin pilkkopimeässä, niin pitkän ajopäivän jälkeen niin Niilo haluu pihalle ja tolleen, niin hyvä laittaa se GPS. Tai se on aina päällä, mutta ottaa puhelin esiin ja katsoa siitä kartasta, että missä se menee. Kun ei sitä enää muutaman metriä kauemmaksi pilkkopimeällä. Niin. Ja Niilo on tollain seikkailija kuitenkin, että se ei se tässä vieressä kävele, vaan se menee tuolla 100 metriä. Sillä on sellainen 100 metrin säde, missä se pyörii. Kyllä se aina niinku seurailee, että missä mä menen. Mutta aika mä en ikinä tiedä missä se on. Vaikka Niilo tietää aina missä mä oon. Niin sen takia se GPS on hyvä, niin saa mielen rauhan. Näkee aina, että onko se kaukaa vai tossa heti nurkan takaa. Niin. Joo. Me jatketaan tossa aamutoimet loppuun ja lähdetään täältä ajamaan. Täytyy varmaan vettä käydä tankkaas vähäsen ja tosiaan tankkipullon, muista sanoinko mä eilen illalla, mutta tankkipullon sain täytettyä Tallinnassa ja oliko se 89 senttiä litra hinta ja ei siinä mitään. Dish-adapterilla vaan kaasua koneeseen ja on kaasupullo täynnä ja trumatikki huuti. Ei se ollut kuin yhdellä liekillä päällä viime yön ja kiertoilma päällä, et pysy sellainen pienlämpö, et ei liian kuuma ollut, mutta ei ihan liian kylmäkään, vähän viileän puoleinen, mutta peiton alla hyvin tarkeni ja tolleen aamulla sit kun heräs, niin veti heti täydet tehot päälle, että vähän auto lämpenee enemmän ja tälleen näin, niin siellä on ihan kiva kiertoilma päällä. Niin ja jääkaapinkin, mullahan on se Fretzerin 85-litrainen
12-volttinen kompressori jääkaappi, kun mulla on se Litimen 300 ampeerinen litiumakku, niin virtaa riittää jääkaapillekin. Ja laitettiin se, kun se on ollut tyhjillä, niin ei se päälläkään ollut. Niin tuossa noin Tallinnassa, kun osteltiin vähän ruokajuttuja ja meillä on sitten Pepsi Maxia on tolle Sofialle, niin siellä on nyt jääkaappi täynnä Pepsi Maxia. Niin laitettiin jääkaappi sit päälle ja näin, niin sekin on nyt sitten kylmänä. No Fretzerin jääkaapithan on vähän nyt saanut sellaista huonoa mainettakin, että ne ei kovin niinku laadukkaita ole, että aika huonosti pitää sitä lämpöä. Että se seilaa ihan koko ajan se lämpö niinku. Jääkaappi on niinku 0 ja 6 välillä seilailee ja silleen. Ja sit monilla on valunut vesiä. Se on kussu vesiä alle. Sitten joillain niin se kerää vaan niinku jäätä ihan perkeleesti. En tiedä. Saa nähdä miten mä sitten kerron kokemuksia miten meillä Fretzeri toimii. Meillä on ainakin reilusti siellä ilmarakoa jääkaapin joka reunalla. Sivuissa, takana. Ja näin. En tiedä onko muilla sitten muutamaa käyttäjää mitä on nähnyt, niin ne on ainakin aivan liimattuna kiinni niihin sivuseiniin ja kaikkiin, että se ei kyllä hengitä yhtään. Saa nähdä miten mulla toi nyt sit toimii, että kerääkö jäätä, kuseeko vesiä alle. Saa nähdä miten meillä toimii. Kesällä kun mä koekäytin jonkun viikon 2 tyhjillään sitä, niin ei silloin ainakaan mä en huomannut mitään jäiden keräämisiä eikä mitään kusemisongelmia. Ei tässä ole kusemisongelmaa kuin kuskilla. Latviassa ollaan! Latvia! Ollaan tässä just tultiin Latvian rajan yli ja tässä on tää nesteasema, missä on tää Hesburgeri, kaikki tietää. Niin tässä otin dieseliä tossa 50, mä aina 50 tankkaan, kun se on melkein aina täys tankki. 1,467. Ei oo varmaan halvinta. Otin ensimmäisen huoltsikan. Polttoainetta otetaan silloin kun sitä tarvitaan. Ja ei jaksa senttien perässä juosta tässä. Sieltä otetaan mistä saadaan. Virossa oli, siinä heti Tallinnassa oli halvinta 1,399. Sitten se nousi heti, se ei ollut kyllä yhdellä huoltsikalla. Sitten se nousi se oli tot samaa 1,46. Suomessa kun lähettiin ja tankkasin, niin se oli mitä se oli? 1,8 vai 1,68? En muista. Kallista kuitenkin. Kallista se on joka paikassa, eikä varmaan halvemmaksi muutu. Niin, nyt on ruokatauko. Pysäyttiin tässä Bauskassa. Maxima Rimi on tossa. Ihan tässä Bauskan liikenneympyrässä. Tässä on Hesburgeri ja Neste myöskin. Otettiin Hesestä mättöateriat. Sofialle vegeateria. Mulle tietenkin mega-ateria. Ja tossa vähän läppärillä latailin teille katsojille, rakkaille katsojille uutta episodia. Tässä onkin tosi nopea netti puhelimessa, siis on hyvät kentät ja näin, niin ihan 5 minuutissa laitas videon. Syö tässä hirveä väsymys, siis molemmat ollaan niin väsyneet jotenkin,
eka yön, viime yön niin ei oikein nukuttu kunnolla. Ja tälleen niin tosi paljon väsyttää. Vielä olisi 350 kilsaa Puolaan tänään ajettavaa. 150 kilsaa ollaan tultu, niin. On kyllä, riittää ajoa. Nyt jo ollaan aivan väsyneitä. Täällä on kyllä jännä täällä Baltiassa, kun ottaa aterian, niin siellä tulee aina täällä pienellä juomalla, 0,25. Se on se niiden normaali. Mega-ateria oli 9 €. Minusta se on ollut halvempi aiemmin. Kaikkihan ne nousee. Vege-ateria ei ollut kuin 4,80 vissiin. Siis se oli tuplajuustovege. Niin, tuplajuustovege. Tavallinen vegeateria olisi ollut niin 2,80. Se oli jotenkin halpa. Mä en tiedä miksi se oli niin halpa. En valita, että oli niin halpa. Ja Sofia sanoi, että Baltiassa on paremmat vegepihvit näissä vegeaterioissa. Joo. Onko se eri pihvi? No ei se olekaan. Ei se ollut. Olikohan se sit Mäkki se pihvi, minkä sä muistat? Mä en muista. Silleen niinku muista, mut jossain täällä. Jossain täällä se oli. Täällä se oli. Joku sellainen vihertävä pihvi, eli olisiko jotain hernejuttua sitten tai jotain, mutta se oli erilainen kyllä. Miekin muistan. Minuakin alkoi kiinnostaa, että missä se oli. Jossain se oli. Hyvää iltaa, myöhäisiltaa. Mitä kello on? Kello on Suomen aikaa 12:30 ja Varsovan aikaa 11:30. Eli ajettiin sitten kokonaiset 800 kilometriä suoraan sieltä Viron Lemme-telkimisalalta. Eli Etelä-Virosta, Latvian rajan tuntumasta suoraan tänne Varsovaan. Ja nyt on poikki. Aivan poikki. Sofia on jo sängys. Joo, päätettiin ajaa kuitenkin. Meillä oli tarkoitus vetää se 500 kilsaa sinne Suwałkiin, eli Puolan ja Liettuan rajalle. Siellä olisi ollut yksi puskaparkki, ihan kiva puskaparkki varmaan, mutta siinä Suwałkin kohdalla me käytiin Suwałkin KFC:ssä haukkaamassa vähän välinäppästä.
mietittiin, että pitäisiköhän vetästä, kun tuossa on kuitenkin uutta hyvää moottoritietä koko matka Varsovaa, on 280 kilsaa, niin ajattelin, että vedetään nyt, että me ollaan kuitenkin siinä 9 paikkeilla perillä, että ollaan sit Varsovassa tutuissa puskaparkeissa täällä ja ajateltiin, että pidetään sit huomenna sellainen välipäivä, lepopäivä, sitä vähän editoida videoita ja välipäivä ja ihan hyvä idea. Hyvä idea. Tässä nyt ollaan ja huominen editoidaan videoita ja hengaillaan vaan, otetaan vähän rennommin huomeen. Ja ylihuomenna sitten otetaan 550 kilsan etappi tonne Lodsin ja Wrocławin kautta Dresdeniin, tai melkein Dresdeniin. Siinä ennen Dresdeni on sellainen, mikähän se oli, Bautzen, joku tällainen kylä. Vähän Puolan ja Saksan rajalta eteenpäin, niin ison tien varressa. Siinä on matkaparkki Saksan puolella ja nyt pitäisi saada vettä ja vessaa tyhjennettyä ja tämmöistä näin, niin ilmanen matkaparkki, niin otetaan se kohteeksi ja vedetään sinne sitten tosiaan se 550 kilsaa. Se menee aika helposti, tuo iso tietä 2-kaistaista motoria koko matka ja sehän jatkuu sitten Saksan läpikin se samanlainen hyvä moottoritie. Tässä on kyllä hyvää tietä nyt vaan. Me ei nyt tosiaan niin mennä mihinkään tutkiskelemaan mitään juttuja ja niin kuin explorata. Et vedetään aika pitkää ajoa ja ihan vaan motoreita pitkin, että ei maisemia katella niin sanotusti. Maisemat katellaan sitten siellä Espanjassa ja ehkä vähän Ranskassa. Ranskaakin mietittiin, että pitäisiköhän vetää vaan maksullisia teitä Ranskankin läpi. Että ei sielläkään nuo kelit nyt ole enää tälleen marraskuun puolta väliin kun lähennytään, niin on mitkään kovin imartelevat kelit, että paskaa se on sielläkin. Ja silloin kun hymeri kulkee, niin silloin on ajettava. Hyvin toimi hymeri tänne asti ja ei mitään ongelmia. Koputetaan puuta. Nyt ei jaksa sen pitempiä höpinöitä. Hyvää yötä ja näkemiin.